Okei, eli tällä videolla tosiaan muokataan vähän tätä tekstiä. Ihan ensimmäisenä niin siirretään nämä kappaleet oikeaan järjestykseen. Malliin näin. No. Sitten sen jälkeen otetaan tää työkalut, tavutetaan tää teksti. Sitten tasataan kummatkin reunat. Sitten vielä valitaan otsikot. Pistetään fontiksi 16, alleviivataan, kursivoidaan. Ja sitten vielä tallennetaan tiedosto ja tallennetaan se tähän uuteen docx, tai siis nykyaikaiseen muotoon. Ja noin. Se on sitten siinä.